No niin, taas kävästiin meidän S-Marketilla ja tuo mun Junnu oli mukana ja hän halusi sit ostaa testiin tällaisia valkoisia mansikoita. Hyvin hämmentävä uusi tuttavuus. En ole koskaan ennen törmännyt minkään muun värisiin kuin punaisiin. Nämä selvästi hämmentää myös muita, koska kaikki, joille me on näitä näytetty, on ekana kommentoineet, että onko ne raakoja. Mutta ei, ne ovat todellakin valkoisia mansikoita, eli ilmeisesti jotenkin albiino-versioita. Mutta siis nämä on hyvin jotenkin ufon ja hämmentävän oloisia, koska niissä on nuo punaiset onkalot ikään kuin, tai pilkut. Niistä tulee vähän semmoinen trypofobinen tunnelma. Jos et tiedä mikä on trypofobia, niin voit vaikka googlettaa. Se on niin sanottu reikäpelko. Tai pelko on ehkä vähän jyrkkä ilmaisu, mutta se on ikään kuin kammo tai iljetys ennemminkin. Viittaa siis sellaiseen, että tietynlaiset pinnat, joissa on semmoista kennomaisesti niin kuin reikä- tai onkalorakennetta, niin jotenkin ällöttää. En tiedä, onko tätä mitenkään tutkittu, että mistä se johtuu, että se ihmissilmää saattaa jotenkin etoa, mutta kuitenkin. Ja itsekin jollain tasolla niin tiedostan tämän ilmiön. Mutta siis palatakseni itse mansikoihin, niin mansikkahan on siitä jännä, että sehän ei oikeastaan ole marja. Se on ruusukasvien heimoon kuuluva epähedelmä. Ja tämän muuten tuo Junnu, eli tuo mun esiteini, osasi kertoa mulle ihan ilman googletusta. Että hänellä on niinku kovaa faktaa ja triviaa asioista. Se on tuo nykynuoriso, ne oppii sieltä YouTubesta niin paljon. Tai siis täältä, eikä sieltä. Ehkäpä joku oppii minultakin jotain. Elikkä joo, ruusukasvien heimoon kuuluva epähedelmä. Epähedelmä on jotenkin tosi hassu sana, mutta ilmeisesti jollain tavalla virallinen. Mansikka ei siis ole marja, mutta ei oikeastaan myös hedelmä. Hyvin jännittävää. Ja nämä kyseiset tässä oli muuten Espanjasta kotoisin. Tämän lajikkeen nimi oli Florida Pearl, eli Floridan helmi, näin vapaasti suomennettuna. Ja no jos mä nyt tästä vielä testaan sitten. Niin kun, tuoksu on aika normaali mansikka, ehkä semmonen aavistuksen vaniljainen jollain tavalla. Joo. Maistuu mansikalle, ehkä hiukan laimealle sellaiselle. Mutta tää väri kyllä on niinku hämmentävä se visuaalinen viesti silmälle ikään kuin jotenkin vaikuttaa ehkä siihen makutuntemukseen tai makuelämykseen. Mutta joo. Eipä siinä. Oletko itse törmännyt tällaisiin? Mäpäs vien tästä muillekin maistiaisia, niin katsotaan mitä he on mieltä. Moro!